toimin ja aika monille varmasti onkin jo tuttu, koska tässä on tullut parikymmentä vuotta jo häärättyä ja autettua pohjalaisia, eteläpohjalaisia yrityksiä. Tällä hetkellä johdan tällaista 11 hengen yritys- ja työelämäpalvelutiimiä ja vastaan Sedun oppisopimustoiminnasta. Ja kiitos, että sain tulla kertomaan tästä oppisopimuksesta, joka on nyt viime vuosien aikana monipuolistunut. Mä laitan tästä jakoa päälle, niin sanoisiko Riikka sieltä vaikka, että näkyykö tämä? Joo, hyvin näkyy. Hyvä. Ja myös sitten, että diat vaihtuu. Eli tosiaan oppisopimus on 2018 vuoden alusta uudistunut siinä samassa yhteydessä, kun ammatillinen koulutus uudistui ja tuli tämä lainsäädäntömuutos. Oikeastaan mun perusviestit oppisopimuksesta on nämä otsikossa olevat, että se on yksilöllinen, joustava ja käytännönläheinen tapa oppia. Ja tässä ensimmäisessä slaidissa vähän näitä perusasioita liittyen oppisopimukseen ensin taustalle. Monille varmasti tuttu, mutta ei ehkä kaikille, eikä kaikki yksityiskohdat, niin mä nämä perusasiat tässä kuitenkin käyn ensin läpi. Eli oppisopimus on määräaikainen työsopimus, jossa työnantaja voi kouluttaa joko uuden henkilön, eli rekrytoida oppisopimuksella johonkin tiettyyn tehtävään, tai sitten lisäkouluttaa, täydennyskouluttaa uusiin tehtäviin mahdollisesti nykyisiä työntekijöitä. Oppisopimus soveltuu kaikille vähintään 15-vuotiaille henkilöille ja perusperiaatteena meillä on se, että opiskelija etsii sen oppisopimustyöpaikan aina itse. Ja tällä hetkellähän tämän uuden lainsäädännön aikana meillä on, kun puhutaan työelämässä tapahtuvasta oppimisesta, mä tiedän, että monet tuolla yrityksissäkin ja osa meidän opettajistakin vielä puhuu työharjoittelusta, mutta me haluttaisiin niin kuin yleisesti puhua tästä, korostaa tätä sanaa oppiminen. Eli lainsäädännössä on kaksi tapaa oppia työelämässä. Toinen on koulutussopimus, joka nimenomaan on tämä, mistä puhutaan työharjoitteluna. Ja sitten toinen on oppisopimus. Eli koulutussopimus on aina palkaton työelämässä oppimisen jakso, jossa opiskelija on oppilaitoksen kirjoilla ja vastuulla. Kun taas oppisopimuksessa opiskelijalle maksetaan aina kulloisenkin TESin mukaista palkkaa, ja sitten hänelle on tarjottava keskimäärin vähintään 25 tuntia viikossa sen tavoitteena olevan tutkinnon tai tutkinnon osan mukaisia työtehtäviä. Tämä on hyvin tärkeä asia, että se pystyy oikeasti se opiskelija oppimaan niitä asioita, joita siinä tutkinnossa on tavoitteena. Ja tosiaan aika usein nykyään meillä se opiskelijoilla se oppisopimus voi seurata sitä koulutussopimusjaksoa, jos puhutaan näistä nuorista. Aikaisemminhan ennen tätä lainsäädäntömuutosta niin aika vähän nuoret opiskeli oppisopimuksella, kun taas muualla päin Euroopassa, niin kuin varmaan monet teistä tietää, Sveitsi ja Saksa, perinteisiä oppisopimusmaita, niin siellä se on nimenomaan ollut tapa kouluttaa nuoria, ja kauppakamarit ja yritykset on voimakkaasti, isot teollisuusyritykset olleet siinä mukana, mutta meille se tuli oikeastaan vasta ryminällä sitten tuon lakimuutoksen jälkeen. Eli nykyään hyvin usein se systeemi menee niin tai prosessi, että kun se opiskelija tulee se ensimmäinen työelämässä oppimisen jakso, opiskelija menee koulutussopimuksella, molemmat tutustuu toisiinsa, työnantaja opiskelijaan, opiskelija työpaikkaa ja työtehtäviä ja katsotaan, että ollaanko toisillensa sopivia. Ja jos näin todetaan, niin monesti ei tietenkään ollenkaan ole mikään sääntö tämä, mutta hyvin usein jo näin tapahtuu, että jos opiskelija tykkää sitä työpaikasta, jos työnantaja haluaa jatkaa yhteistyötä sen opiskelijan kanssa, niin hän voi vaikka sitten, jos on ollut koulutussopimusjakso joskus alkutalvesta, niin hän voi tarjota sille opiskelijalle kesätöitä tai opiskelija voi kysyä,
kesätöitä sieltä työpaikalta oppisopimuksella. Se, että saadaan tälle opiskelijalle kesätyön ajaksi oppisopimus, eli että hän voi siellä sitten oppia kesätyön aikana tosiaan niitä asioita, joista ei ole vielä näyttöjä oppilaitoksessa annettu, niin hyvin useissa tapauksissa tämä opiskelija sitten myös valmistuu aikaisemmin, eli tämä nopeuttaa opiskelijan valmistumista pääsääntöisesti ja siis lasketaan opintoihin. Että tämä on iso hieno uudistus. Ja sitten tosiaan sitä työpaikalla tapahtuvaa oppimista hyvin usein täydennetään oppilaitoksessa tapahtuvalla oppimisella. Siellä voi olla teoriaopintoja tai jos se on joku vaikka kone- ja tuotantotekniikan tutkinto, niin siellä voi olla opintoja, oppimista siellä metallihallissa esimerkiksi, voi olla verkko-opintoja ja näiden kaikkien yhdistelmiäkin. Ja sitten täytyy muistaa, että opiskelija on siellä, kun hän on määräaikaisella työsopimuksella siellä työssä, niin hän on työyhteisön tasavertainen jäsen ja nämä samat lait sitten koskee myöskin häntä, työsopimuslait ja näin. Sitten opiskelijalle tulee nimetä vastuullinen työpaikkaohjaaja sieltä työpaikalta, mutta täytyy silti muistaa, että meillä oppilaitoksessa säilyy aina tämä pedagoginen ohjausvastuu, eli tehdään läheisesti yhteistyötä sitten sen työpaikkaohjaajan kanssa ja tarjotaan myös työpaikkaohjaajille monipuolista koulutusta livenä ja verkossa. Vaihtuuko dia? Riikka, sanotko, aina ei vaihdu, niin joo, itse asiassa kerroinkin jo tuosta kesäoppisopimusasiasta. Siitä vielä ehkä sen verran, että erityisesti näillä työvoimapula-aloilla varsinkin sotessa, niin monet työpaikan edustajat sanoo, että heille on huomattavasti niin kuin eri asia se, että tuleeko se opiskelija vaan pelkästään kesätöihin vai tuleeko se kesätöihin oppisopimuksella, koska nämä oppisopimuksella kesätöissä olevat, niin monen työnantajan mukaan, tämäkään ei tietenkään ei voi yleistää, mutta monet kehuvat, että heillä se on niin kuin tavoitteellisempaa ja ne ovat sitoutuneempia siihen työhön. Eli ovat kovasti kiitollisena ottaneet myös tämän kesäoppisopimuksen käyttöön jo silloin heti ensimmäisenä kesänä 2018, kun se oli mahdollista. Ja nämä on lisääntynyt, nämä kesäoppisopimukset, jatkuvasti. No sitten, mikä on myöskin lisääntynyt, on tämä mahdollisuus suorittaa opinnot loppuun oppisopimuksella. Eli tämä prosessi mennä niin, että se opiskelija on tosiaan aluksi ollut sillä koulutussopimuksella palkatta siellä oppimassa siellä työpaikalla ja tutustumassa puoli ja toisin. Sitten on voinut sitä on voinut seurata kesäoppisopimus kesätöissä ja sitten myöhemmässä vaiheessa, jos edelleen ollaan molemmat sitä mieltä, että ollaan hyvä mätsi, eli opiskelija viihtyy siellä työssä työpaikalla ja työnantaja haluaa pitää opiskelijan ja voidaan todeta, että hei hetkinen, että täällä työpaikallahan voi oppia näitä kaikkia asioita, mitä hänellä vielä on suorittamatta ja oppimatta siihen tutkintoon liittyen, niin voidaan tehdä oppisopimuksella se tutkinto loppuun. Totta kai voi olla niin, että ihan niitä kaikkia asioita siellä työpaikalla ei voida oppia ja silloin taas sisällytetään niitä oppilaitoksessa tapahtuvia lähipäiviä. Meillä on yksi nuori nainen itse asiassa, joka on tuolla kone- ja tuotantotekniikan perustutkintoa suorittamassa yhdessä yrityksessä, niin hän on niin kuin sen 25 tuntia viikossa yleensä siellä työpaikalla oppimassa ja sitten loput oppilaitoksessa tiettyjä tehtäviä, joita hänelle on henkilökohtaistettu sitten, eli rakennettu se henkilökohtainen osaamisen kehittämissuunnitelma tällä lailla. No sitten Riikkakin mainitsi tuon yrittäjän oppisopimuksen, eli se on Suomessa
aika lailla ainutlaatuinen, että ainakaan meillä ei ole tiedossa, että missään muussa maassa olisi yrittäjällä mahdollisuus opiskella omassa yrityksessään oppisopimuksella. Eli sen verran tästä kerron, että se tarkoittaa sitä, että yrittäjä voi siis suorittaa oppisopimuksella joko yrittäjyyden ammattitutkinnon, tämähän muuttui hiljattain, se oli aikaisemmin yrittäjän ammattitutkinto, niin tämän yrittäjyyden ammattitutkinnon tai yritysjohtamisen ja yritysjohtamisen erikoisammattitutkinnon, eli kehittää niitä omia yrittäjävalmiuksia, liiketoimintaosaamistaan ja yritystään, liiketoimintasuunnitelmaa, johtamistaan, yms. Mutta monesti jää niin kuin pimentoon se, että yrittäjä voi myös suorittaa minkä tahansa ammatillisen tutkinnon oppisopimuksella. Meillä on siellä valokuvaajankin, en nyt muista mikä sen tutkinnon nimi on, mutta niin kuin valokuvaajayrittäjä, joka suorittaa sitten tätä tutkintoa oppisopimuksella. Ja kun yleensä oppisopimuksessa on tämä työpaikkaohjaaja, jos on kysymyksessä työsopimussuhteeseen oppisopimus, niin yrittäjä sitten hankkii itselleen sen alan kokeneen mentorin, jonka tuella sitten oppii näitä tavoitteena olevia asioita. Eli tämä on aika hieno systeemi Suomessa, ja yrittäjän mentorille maksetaan sedussa 50 euroa kuukaudessa sitten tästä mentoroinnista. Eli tämä kannattaa pitää mielessä, ja sedun nettisivuilta löytyy sitten lisätietoa myös, koska yrittäjän oppisopimus on mahdollinen. Siihen on aika selkeät edellytyssäännöt. Ja tosiaan oppisopimuksella voi suorittaa yli 160 eri tutkintoa. Meillä sedussa on yli 80 tutkintoa tarjolla, ja koska meillä on tällainen laajennettu oppisopimuksen järjestämislupa, niin se tarkoittaa sitä, että vaikka sedussa ei olisi itsellään tarjota jotain tiettyä tutkintoa, jota joku esimerkiksi meidän alueen yrittäjä tai jossain yrityksessä työskentelevä henkilö tarvitsisi, niin me voidaan hankkia sitten se koulutus siihen tutkintoon jostakin muusta oppilaitoksesta. Esimerkiksi nyt se, just se valokuvaajan tutkinto, mikä sen nimi nyt sitten olikaan, en sitä muista. Ja sitten se, että tämä tutkintouudistus, tai tämä siis tämä lakiuudistus ammatillisessa oppilaitoksessa, niin muutti tätä oppisopimussysteemiä myös sillä tavalla, että nykyään tehdään hyvin paljon myös pelkästään tutkinnon osiakin oppisopimuksella. Eli ei tarvitse enää lähteä suorittamaan välttämättä sitä koko tutkintoa. Ja tämä on tärkeä viesti niin kuin viedä yrityksiinkin teidänkin, kun tässä on nyt paljon ihmisiä, jotka liikutte ja toimitte yritysten kanssa, että sitten tätä asiaa tuotte esille, että jos tarvitaan vain jotain tiettyä osaamista, vaikka särmäysosaamista jollekin henkilölle siellä työpaikalla, niin voidaan hankkia sitten, katsotaan se tutkinto, mahdollisesti se nyt löytyy ehkä siitä kone- ja tuotantotekniikan perustutkinnosta, sieltä varmaan löytyy sellainen tutkinnon osa, joka liittyy särmäykseen, en nyt ole sata varma, mutta todennäköisesti näin on, niin ideana vaan, että silloin voidaan lähteä tekemään pelkästään sitä sillä oppisopimuksella. Ja muutenkin rakentaa sellainen yksilöllinen koulutuskokonaisuus sille opiskelijalle, vaikka yhdistelemällä eri tutkinnoista tutkinnon osia. Sitten tämä koulutuskorvausasia on semmoinen vähän kimurantti, ainakin omasta mielestäni, että tässä uudessa lainsäädännössähän ei ole velvollisuutta maksaa oppisopimus työnantajalle siitä opiskelijan ohjaamisesta ja kouluttamisesta. Ja se on niin kuin oppilaitoksen päätös, että maksetaanko vai ei. Ja sitten niitä voi olla hyvin erilaisia, niitä koulutuskorvauksia, mikä hämmentää varmaan sitten jos yrittäjät keskustelee keskenään, tai siis oppisopimushan on ihan yhtä lailla julkiselle puolelle mahdollista, ja meillä onkin paljon niin kuin sieltä kunnista ja kaupungeista ja niin edelleen. Mutta SEDU siis on tehnyt päätöksen, että mehän maksetaan perustutkinnoista ja ammattitutkinnoista tiettyjä summia, perustutkinnoista 120 kuussa per opiskelija ja ammattitutkinnoista 40, ja sitten sille yrittäjän mentorille tosiaan se
50. Nythän on juuri haussa tällainen pilotti tulossa korotettuun koulutuskorvaukseen niille työnantajille, jotka oppisopimuksella työllistää alle 20-vuotiaita nuoria, joilla ei ole vielä ammatillista tutkintoa. Eli SEDUkin lähtee hakemaan tätä rahaa, että päästään pilotoimaan ja kokeilemaan tätä. Ja tämä kuulostaa ainakin omasta mielestä ihan järkevältä. Tämän tyyppistä kokeiltiin joskus vuosia sitten. Ja nyt on ihan hyvä, että saadaan se uudestaan repertuaariin. Ja sitten tuo, että jos työnantaja palkkaa oppisopimuksella työttömän työn, okei, tuossa lukee työttömän työntekijän, työttömän työnhakijan, tuossa pitäisi lukea, niin silloin voi hakea palkkatukea. Tässä täytyy muistaa se, että se palkkatuki pitää hakea ennen kuin se oppisopimus alkaa. Joo, sitten vielä muutama sana tästä uudesta lainsäädännöstä. Nämä liittyy tietenkin kaikkeen muuhunkin kuin oppisopimukseen, mutta tämä on hyvä tiedostaa, että tämä osaamisperusteisuus on mielestäni erinomainen asia tässä uudessa laissa, uudessa ja uudessa, joka on tullut jo siis 2018, ettei se nyt niin kovin uusi enää ole, mutta ideana se, että se osaaminen, mitä sillä henkilöllä jo on, joka on aiemmin hankittu, niin sitä ei tarvitse enää hankkia tavallaan. Eli tunnistetaan ja tunnustetaan se aiemmin hankittu osaaminen. Ja opiskelija todistaa sen joko tietyillä todistuksilla tai sitten hän antaa näytön vaikka joltain tietyltä osin jonkun tutkinnon osan osalta. Eli ei tarvitse niin kuin suorittaa kaikkia, istua koulun penkillä tai yrittää oppia jollain muulla tavalla ikään kuin uudestaan asiaa, joka on jo niin kuin hallussa. Eli siinä mielessä niin kuin ideana se, että jos lähtee suorittamaan jotain tiettyä tutkintoa, niin sieltä sitten hyväksi luetaan niin kuin suomeksi sanottuna ne asiat, mitkä hän jo osaa, ja sitten tehdään se henkilökohtainen osaamisen kehittämisen suunnitelma ainoastaan sille osalle, mille on se lisäosaamisen hankkimisen tarve. Ja sitten päädytään tai yhdessä keskustelemalla, jos on oppisopimus, niin työnantaja, opiskelija on mukana, että mitä opitaan siellä työpaikalla, mitä opitaan oppilaitoksessa ja mitä mahdollisesti verkossa, ja näitä kaikkia voi sitten yhdistellä. Sitten mitä hyötyä oppisopimuksesta opiskelijalle, niin tosiaan tuo, että se on yksilöllinen, käytännönläheinen ja joustava. Eli voidaan niitä tutkinnon osia ottaa eri tutkinnoista ja yhdistellä näitä eri tapoja oppia. Ja sitten opiskelija saa sitä palkkaa samalla, kun opiskelee ja saa tutkinnon ja saa ne muut työsuhteeseen kuuluvat edut tietysti. Ja sitten tämä koulutus on maksutonta, että sekin on aika merkittävä asia opiskelijalle. Edelleen suurin osa opiskelijoista, oppisopimuksella opiskelevista on aikuisia, mutta tosiaan tämä nuorten osuus kasvaa koko ajan. Ja vieläkin voi sanoa myös sen, että suurin osa edelleen on jo työsuhteessa, työsuhteessa olevien oppisopimuksia. Ja sitten näitä rekrytointeja oppisopimuksella on, se on edelleen vähemmistö, mutta nekin myös ovat koko ajan lisääntyneet. Sitten työnantaja määrittelee, maksaako siinä heti oppisopimusta tehtäessä, sovitaan, että maksaako työnantaja palkkaa niiltä mahdollisilta oppilaitoksessa tapahtuvilta lähipäiviltä. Jos työnantaja ei maksa palkkaa, niin opiskelija voi hakea meiltä sitten opintososiaalisia etuja ja niiden määrät löytyy tuolta meidän nettisivuilta. Ja Suomessa on myös tämä mahtava systeemi, joka monille teistä on tuttu, mutta ei varmasti kaikille, että sen lisäksi, että meillä voi opiskella maksutta, jopa yliopistotutkintoja, niin ammatillisissa tutkinnoissa, eli perustutkinnot, ammattitutkinnot ja erikoisammattitutkinnot, jos suorittaa jonkun näistä, voi hakea tätä ammattitutkintostipendiä, joka on jopa 400 euroa, että maksetaan jopa siitä, että suoritetaan tutkintoja, että se on aika hieno juttu.
Ja sitten oppisopimus antaa myös jatko-opintokelpoisuuden korkeakouluun, eli sillä ei ole merkitystä, suorittaako tutkinnon oppisopimuksella vai niin kuin perinteisesti oppilaitosympäristössä. Ja tosiaan tuo kesäoppisopimus, jos teilläkin on nuoria suorittamassa ammatillisia tutkintoja, niin kannattaa niillekin vinkata tästä, että jos saa sellaisen kesätyön, missä voi oppia niitä asioita, mitkä liittyy siihen suoritettavaan tutkintoon, niin että ehdota työnantajalle oppisopimusta. Ja kyllä opiskelijat osaa jo sitä aika hyvin itse ehdottaakin, koska mehän tietenkin koko ajan markkinoidaan ja tiedotetaan tästä asiasta myös opiskelijoita. Sitten oppisopimuksen voi keskeyttää, jos tulee pitempi sairasloma tai vanhempainvapaa tai muuta. No sitten mitä hyötyä työnantajalle oppisopimuksesta, eli se on kustannustehokas ja joustava tapa kouluttaa sitä nykyistä henkilöstöä, ja meillä hyvin paljon on myös tämmöisiä yrityksille räätälöityjäkin omia oppisopimuskoulutuksia, ja voidaan ottaa huomioon ne työnantajan tarpeet, eli voidaan rakentaa sellainen koulutuskokonaisuus, joka palvelee työnantajaa, eli jos tarvitaan sitä särmäystä ja lisäksi jotakin robotiikkaa vaikka ja mitä nyt sitten voisi ollakaan, niin otetaan palastellaan eri tutkinnoista tai voi olla toki samastakin tutkinnosta sitten niitä tutkinnon osia ja niistä rakennetaan se kokonaisuus sen yrityksen ja työntekijänkin tarpeiden pohjalta. Sitten moni työnantaja itse sanoo, että kun heillä on henkilö, joka opiskelee oppisopimuksella jotakin tutkintoa, niin se tietysti ihan selvää, että kehittää toki samalla sitä omaa työtään, mutta työ tuo myös koko työyhteisöön uusia toimintatapoja ja monet muutkin oppivat siinä samassa yhteydessä sitten, kun tämä opiskelija tuo niitä uusia toimintamalleja ja toimintatapoja sinne omalle työpaikalle. Ja se on tosiaan kätevä tapa täsmäkouluttaa yritykseen myös uusia työntekijöitä. Eli erityisesti tässä taas tullaan tähän osaavan työvoiman saatavuuteen ja myöskin niin kuin ulkomailta, mitä meille ulkomailtakin kun tulee työntekijöitä, joita on ensin tietysti kielikoulutus tapahtuu yleensä siellä lähtömaassa, kestää tietyn ajan, tässä on vähän erilaisia systeemejä, niin kun se ulkomailta tullut henkilö, hänen kielitaitonsa on tasolla B1, niin sitten voidaan tehdä oppisopimus. Ja niin nämä on myöskin, näitä on tulossa yhä enemmän näitä tällaisia tapauksia. Ja työnantajille tämä on myös hyvä tapa sitouttaa niitä työntekijöitä. Se on myös tällainen, se on satsaus niihin työntekijöihin, että he pääsevät kouluttautumaan ja tietenkin pitääkin kouluttautua koko ajan nykyään kun toimintaympäristö muuttuu niin nopeasti ja futuristit sanoo jatkuvasti, kuulee tätä samaa lausetta, että ja muutos ei tule enää koskaan olemaan yhtä hidasta kuin se on nyt. Ottaen huomioon, kuinka nopeaa se on nyt, niin se on aika hurjaa, että ei ole kenelläkään varaa jäädä paikoilleen. Ja oppisopimus on ihan loistava tapa tässä sitten kouluttautua myös työn ohessa. Ja sitten tosiaan tuo, että mahdollisuus saada palkkatukea työttömän työnhakijan palkkaamiseen oppisopimuksella. Tuossa vielä lopuksi vähän tätä osviittaa siitä, että kuinka nämä luvut on nousseet oppisopimuksessa, eli vuonna 2018 meillä oli niin kuin sen vuoden aikana voimassa eri ajanjaksoina 970 oppisopimusta, ja siitä se on noussut koko ajan tuohon niin, että viime vuonna oltiin tuossa jo lähes 1900 oppisopimusta vuoden aikana, ja siihen sisältyy sitten tosiaan nämä kesä- ja muut välioppisopimukset, eli kesäoppisopimusten lisäksi siis nämä palkalliset työelämässä oppimisen jaksot, joita kaikilla opiskelijoilla on opintojensa aikana. Niitä on varmaan joka vuosi, niitä en niin tarkasti tiedä, mutta jos opiskelijalle maksetaan palkkaa
työelämässä oppimisen jakson aikana, niin silloin yleensä tehdään oppisopimus edellyttäen, että ne kaikki muutkin oppisopimuksen edellytykset täyttyy. Mutta tuossa näette myös sen, että, ja nämä on pääsääntöisesti näitä nuorten, jotka tulee ensin opiskelemaan oppilaitosympäristöön syksyllä ja sitten jossain vaiheessa tulee näitä oppisopimuksia ja sen jälkeen ne palaa takaisin sinne oppilaitokseen. Ja tätä voi tapahtua niin kuin eri aikoina, eli missä tahansa opintojen vaiheessa. Niin nämäkin on lisääntynyt. Ensimmäisenä vuonna jo oli tuo noin 100 ja siitä sitten eteenpäin. Viime vuonna niitä oli 434 ja sitten näitä tähän lisäksi tämä tutkinto loppuun oppisopimukselle, niin näitä oli jo viime vuonna lähes 400 myös. Eli valtavaa nousua koko ajan ja samoin oppisopimustyöpaikkoja, eli niitä on ollut 402 2018 ja siitä sitten nousua tuohon viime vuotiseen 627 työnantajaa. Eli se, että nämä ei ole yhtä monta työpaikkaa kuin oppisopimusta, niin siellähän on samat työpaikat, samoilla työpaikoilla on useitakin yleensä niitä oppisopimuksia vuoden aikana ja sitten samoilla opiskelijoilla saattaa olla vuoden aikana kaksi tai kolmekin oppisopimusta, jos on näitä lyhyempiä pätkiä. Eli täytyy muistaa, että oppisopimus voi olla vaikka siellä ei ole enää sillä niin kuin pituudella tavallaan mitään, niin kuin aikaisemmin oli niin sääntöjä sen enempää kuin että se on se keskimäärin vähintään 25 tuntia viikossa. Että ei me kauhean mielellään lähdetä tekemään viikon pituista oppisopimusta, kun siinä pitää kuitenkin tavata ja keskustella ne tavoitteet ja tehdä henkilökohtaistaminen ja oppisopimukset ja kaikki, eli se on vähän lyhyt aika, mutta kyllä meillä kahden viikon pituisia oppisopimuksia on opiskelijoille, kun on näitä palkallisia työelämässä oppimisen jaksoja. Mä katsoin, että meillä oli eilen voimassa 804 oppisopimusta juuri tällä hetkellä, niin se on aika monen lukema ottaen huomioon, että vuonna 2018 meillä oli koko vuoden aikana yhteensä tuo 970. Ja kyllä meillä viime vuonnakin oli sellaisia ajankohtia ja päiviä, että oli sillä hetkellä noin 900 oppisopimusta. Mutta tässä oikeastaan niin kuin nämä oppisopimus pikakelauksena ja tuosta näette, että mistä löydätte lisätietoja www.sedu.fi. Mä voin itse asiassa näyttää tuolta meidän nettisivuilta sen paikan täältä, että mistä ne katsoa tuolta. Eli meillä on täällä niin kuin työelämälle osiossa oma oppisopimus työnantajien näkökulmasta ja sieltä löytyy myös tuo yrittäjän oppisopimusasia. Mä en nyt en avaa sitä, mutta että näytän, että tiedätte. Ja jos opiskelijan näkökulmasta lähtee katsomaan, niin täältä löytyy oppisopimukseen liittyvät asiat. Mutta tässä nämä ja mulle voi aina soittaa ja laittaa kysymyksiä sähköpostilla, jos en ehdi vastata. Ja yleensä soittelen takaisinpäin sitten, jos olen jossain palaverissa. Mutta näin, onko mitään kysyttävää, kommentoitavaa, kokemuksia? Varmaan tallentamisen voi lopettaa.